Miesten Superpesiksen runkosarjan ottelu Seinäjoen Jymyssit Kankaanpään mailla täällä Seinäjoen kotijoukkueareenalla on päättynyt kotijoukkueen voittojakson 1-0. Meillä on tässä lehdistötilaisuudessa paikalla vierasjoukkueen ykköspalkittu Jouni Itävalo ja joukkueiden pelinjohtajat Jukka Karttunen ja kotijoukkueen Jussi Parvi. Lähdetään Jouni liikkeelle sinusta. Tulitte peliin ensimmäisellä jaksolla varsin terävästi ja näytti, että peli on teillä hanskassa. Nousitte siinä heti johtoon ja muuta. Joo, oli ihan hyvä ilme ja kaikin puolin meni peli niin kuin vähän suunniteltiin. Ja räpylä kesti siinä aluksi, mutta sitten vaan loppua kohti viimeisessä vuorossa, niin varsinkin kun olisi pitänyt ne palot tehdä, niin jäi tekemättä. Ja sitten kuitenkin Jymyjussit sen verran laadukas porukka on, että riittävästi antaa ilmaisia välejä, niin se kostautui ihan varmaan sitten, niin kuin nyt kävi. Toki meillä nyt siinä oli yksi yritys vielä itselläkin, mutta ei saatu sitten enää himaa. Niin, toisella jaksolla sitten vähän ehkä tuo sisäpeli sakkas kärjen osalta. Oliko se sen pelin ratkaiseva tekijä? No varmaan yksi iso niistä, että edelleen se ensimmäisen jakson lopun ulkopeli, vaihtotilanne pelaaminen, sellainen epävarmuus siinä räpylässä, niin se oikeastaan jatkuu koko toisen jakson ja sitten eihän sitä keulassa, ei me saatu peräkkäisiä onnistumisia, mikä sitten söi sitä peliä ja peräkkäisiä paloja tuli, niin se on selvää, että se vaikuttaa kyllä sen sisäpelin viemiseen ja näin ja vie siitä kyllä isoimman terän pois. Mutta sinulla itsellä taisi olla kyllä aika hyvä ulkopelipäivä ainakin, että näytti ainakin ekalla jaksolla, että mikä tahansa Jymyjussien kotiutuslyönti oli menossa väliin, niin sinne venyi sitten Jouni Itävalon räpylä. No tänään oltiin oikeassa paikassa, katsotaan sitten, missä ollaan lauantaina, mutta oli kiva fiilis oli täällä pelata ja täällä on aina mukava pelata. Ei siinä mitään, pesis on edelleen kiva. Hyvä. Kiitoksia sinulle ja mä päästän sinut tässä vaiheessa loppuvetelle. Kiitos. Mennään sitten Jukka Karttunen sinuun. Niin, eka jakso oli teiltä terävää pelaamista. Toinen ei ehkä niin. Mitä siinä tapahtui? No, tietysti meillä on sen verran rauhallinen tuo joukkue, että sitten kun tämmöisiä vähän vastoinkäymisiä tulee niin kuin ensimmäisen jakson lopussa, niin se jollain tavalla sitten ehkä heijastuu siitä aina tulevaan. Ja ei se nyt mitään sisäpelijuhlaa se ensimmäinenkään jakso ollut, mutta selkeästi niin kuin vietiin peliä siihen asti. Ja sitten ehkä se ratkaisu paikkoihin niistä, niin kuin Jouni sanoi äsken, niin vaihtotilanteessa ne pienet pallon pompotukset tai uinahukset siinä, niin sitten maksoi sen. Ja tietysti täytyy muistaa, että oli siinä sitten hyviä lyöntejäkin, mitä tuli oikeaan paikkaan. Että vaikka siinä meillä pieniä sijoittumisvirheitä ehkä niissä paikoissa oli, mutta kaikki lasketaan. Toisella jaksolla varmaan kaksi vuoroa ainakin siihen heti, 1-2-3 tai 1-2, niin kaksi paloa taululle. Ja eipä se nyt sitten mitään juhlaa ollut tossa, mutta ei voi mitään. Niin, harmittaa se eka jakso siinä ja tietysti se, että toisella jaksolla me ei päästy siihen niin kuin peliin oikein mukaan. Ei toki kotijoukkuekaan siinä ensimmäisen tai toisella jaksolla niin kuin sisäpelissä mitenkään rallatellut, mutta teki tarvitse. Niin, meinasinkin sitä kysyä, että taitaa tehdä pelin rakentamisen vaikeaksi, kun teilläkin kuitenkin tuo ykköskärki on aika lailla merkittävä teidän pelaamisen kannalta, niin jos se ei toimi, niin sitten siitä niiden tilanteiden tekeminen, niin vähän varmaan käy hankalaksi. No en tiedä paljonko tuli kopinostopaloja tai takapaloja ylipäätänsä, niitä tuli varmaan meille aika paljon enemmän kuin kotijoukkueelle ja eihän nyt mikään keli tai sää tai yleisö tai kenttä vaikuta siihen, että jos tehdään niin kuin vääriä lyöntiratkaisuja tai ei osuta hyvin palloa, että niitä tekosyitä voi aina joku hakea jostain. Että oli siinä muun muassa semmoinenkin tilanne, missä mun mielestä tuli niin kuin ensimmäisen jakson lopulla tuli typerä tai niin kuin vähän tyhmä takaeteneminen ja siitä toinen palo. Kom si kom saa, tolppa sisään, tolppa ulos. Ja tänään se kimpos aika selkeästi sitten ulos pihalla. Niin. Paskin reissu ikinä. Tätä me on. Ei tosissaan. Ei tosissaan. Hyvä ilme oli ja on ihan hyvät fiilikset. Joudutaan muutamia asioita miettimään tuossa. Niin kuin toki Seinäjokikin teki edellisen kohtaamisen jälkeen. Ja me joudutaan ehkä reagoimaan niihin ehkä aavistuksen verran voimakkaammin sitten huomenna harjoituksessa. Hyvä. Kiitoksia.
mennään sitten Jussiin. Taisi taas alkaa vähän semmoisella räpylälipsahduksella tämä peli, että kaveri pääsi sillä niin kuin hyvään hyökkäykseen siinä pelin alussa. No joo, kyllä siinä näin kävi. Että vähän se, mitä niin kuin pari edellistä peliä on ollut siellä räpylässä, että vähän lipsuu sieltä täältä ja pallonpaikat jäi käyttämättä tai koppeja ei pysynyt räpylässä ja sillä pääsi vähän tuota karkuun siinä kankaan pää. Ja toki sitten kyllä he pelasivat paremmin sen alun kuin me, että kautta altaansa. Ja, mutta pelin sisällä kyllä niin kuin järkyttävän kova tason nosto meillä. Että se oli kyllä hieno asia tänään. Että varsinkin tuossa ulkopelissä ja Mäkelä pelasi hienon pelin lautaselle. Niin, toiselle jaksolle tuli vähän niin kuin uusi porukka. Ja että jos nyt vähän karrikoisi, niin sanoisin, että ekalla jaksolla aavistuksen se ulkopeli oli semmoista ikään kuin aranolosta ja vähän peruttelevaa, mutta sitten tuli toiselle jaksolle huomattavasti hyökkää. Ehkä se lähti siinä ekan jakson puolesvälissä jo. No joo, kyllä. Hyvä ulkovuoro. Ja tuota, sitten väännettiin se taso ohi ja päästiin vielä, oli lähellä, että päästään vielä voittojuoksuakin tai johtojuoksua siihen siinä vaiheessa yrittämään, mutta se oli hyvä nosto kuitenkin, tason nosto siinä vaiheessa. Se jatkui sitten toiselle jaksolle siitä, että saatiin ehkä vähän rentoutta tekemiseen ja itseluottamus nousi pelin aikana koko ajan. Ja vaikka niitä juoksuja ei heti siihen alkuun tullut, niin se ei ilmeisesti ruvennut mitenkään, ei tullut mitään tuskaista oloa. Toinen vuoro päästiin kuitenkin palottomasta yrittämään oikeasta kohdasta vielä tavallaan, niin jos miettii lyöntijärjestystä. Niin hyviä lyöntejä tuli. Okei, viimeiset oli sitten, ettei niinku vastustaja joutunut suorittamaan niitä. Taisi mennä sillä lailla, että tuli laito ja koppi vai mitä siinä tapahtuu. Mutta lähellä oli se pudunkin, että hyvin haki koppari kopiksi se. Et pienestä kiinni oli, mutta sitten vaan uskottiin ja jatkettiin ja saatiin tilannetta edelleen tehtyä. Ja sitten Jukiksella ja Lietonen, en muista, taisi ne lyödä ne ratkaisupinnat toisella jaksolla, niin kovat onnistumiset siihen paikkaan. No, kun tuo Kankaanpään kärki ei tuossa toisella jaksolla toiminut, niin olitteko te kiinnittänyt siihen jotain erityistä huomiota, että nyt pyritään torjumaan tuo Korhonen Liliaaksen? No kyllä se oli alusta lähtien tarkoitus, että totta kai siihen niin kuin pelipalaverissa kiinnitettiin oikeastaan huomiota, ei me paljon muuta nyt käytykään sitten. Vähän niin kuin yksinkertaistettiin hommaa. Tahti on sen verran tiivis. Pyrittiin niin kuin aivan sinne ytimeen vaan niin kuin keskittymään. Ja tuota, hiljaan kuitenkin pelattu Kankaanpäätä vastaan, niin muistijälläkin on olemassa, mitä he lyö siellä. Että aika yksinkertaisesti pyrittiin menemään ja ei se aivan siinä alussa onnistunut siihen kärkeen kiinni pääsemään. Pelin aikana kehityttiin. Selvä juttu. Hyvä. Kiitoksia ja muuta kuin mennään kohti tulevia koitoksia molemmat ja onnea niin. Kiitos.